Hei kaikille, Matteus tässä. Tänään me harjoitellaan kuutioiden ja muiden säännöllisten kuusitahokkaiden piirtämistä. Ja apuvälineenä meillä tässä tietysti on perspektiivipiirtämisen työtavat ja pakopisteet. Harjoitellaan yhden ja kahden pakopisteen perspektiivipiirtämistä. Lyijykynät esille, nyt me lähdetään. Perspektiivipiirtämisessä niin tarvitaan lyijykynä, pyyhekumi ja sitten pitkä viivotin, koska nyt kun me piirretään kuutioita ja monitahokkaita, niin suorat linjat auttaa meitä oppimaan nämä periaatteet. Nyt ihan aluksi niin mä piirrän tänne vaakasuoran viivan tähän paperiin. Eli tää on horisontti. Mä kirjoitan tänne sen. Horisontti on kuvitteellinen katseen tasa tässä maisemassa tai tässä tilassa. Eli jos ajatellaan, että täällä olisi ihminen, niin sen ihmisen silmät on tällä tasalla. Horisontti ei ole maisemassa tai tilassa useinkaan näkyvissä. Oikeastaan ainoastaan aavalla merellä tai jossain aavikolla autiomaassa, niin horisontti on nähtävissä. Mutta yleensä horisontti ei siis ole näkyvä linja, vaan se on kuvitteellinen katseen tasa. Horisontin yläpuolella olevat asiat on kuvan katsojan katseen yläpuolella. Esimerkiksi katto tai taivas. Ja horisontin alapuolella olevat asiat on sitten tietysti katseen alapuolella. Seinät, lattia, maa, katu. Eli tää on nyt se periaate. Tehdään tää tyyppi tänne nyt vähän. Nopeasti noin. Siellä ollaan ja katsotaan tätä etenevää näytelmää. Palikka paraatia. Okei. Okay. Yes, hiukset vielä. Noin. Tästä tulikin ihmisen piirtämisen video. Ei, vaan. Nyt lähdetään piirtämään kuutiota. Meillä on nyt tässä kuvassa yksi pakopiste. Ja mä laitan sen tänne ruksilla, tänne horisonttiin. Pakopisteet piirretään aina horisonttiin. Täällä on nyt pakopiste P. Ja pakopiste on sitä varten, että tänne tässä syvyyssuunnassa menevät linjat, jotka on yhdensuuntaisia, niin menee samaan pakopisteeseen. Kohta ymmärrätte, mitä tarkoitan. Eli syvyyssuunnassa olevat linjat menee pakopisteeseen. Mutta mehän tarvitaan muunkin suuntaisia linjoja täällä. Silloin kun meillä on yksi pakopiste käytössä, niin viivottimella vedettävät viivat ovat joko pystysuoria, vaakasuoria, tai sitten ne menevät kohti pakopistettä. Oikeastaan on käytössä vain nämä kolme vaihtoehtoa. Joko pystysuoria, vaakasuoria tai kohti pakopistettä. Tehdään yksinkertainen kuutio tänne. Eli mä teen nyt tänne 6 senttimetriä pystysuoraan. Sitten mä teen 6 senttimetriä vaakasuoraan. Eli mä teen ensin tänne tämmösen neliön. Noin. Nyt meillä on täällä neliö. Ja se on nyt kaksiulotteinen neliö. Se ei ole vielä muoto tässä kuvassa. Kolmiulotteinen muoto tarkoitan. Vaan se on kaksiulotteinen. Nyt me tehdään siitä kolmiulotteinen. Eli nyt mä piirrän hentoset apuviivat tänne pakopistettä kohti. Mehän ollaan hyödynnetty nyt pystyviiro, vaakoviivat. Ja nyt mä teen tänne pakopistettä kohti. Tämmöiset hentoiset apuviivat. Nyt jo te huomaatte, että hän on tullut imua tähän muotoon. Se jatkuukin tuonne syvyyteen asti. Eli hyödynnetään pakopistettä tällä tavalla. Ja nämä ovat nyt yhdensuuntaisia viivoja tässä maisemassa. Tässä kuvassahan ne
eivät ole yhdensuuntaisia, koska ne lähenevät toisiaan tuolla. Mutta nyt kun silmä tottuu tähän kuvaamisen tapaan, niin se näyttää, että siellä onkin suorakulmainen monitahokas, jonka nämä pitkät sivut menevät kohti pakopistettä. Seuraavaksi mä päätän, kuinka pitkä tää laatikko on. Eli mä teen tänne tämän pystyn linjan kanssa yhdensuuntaisen pystyn viivan tonne noin. Eli nyt tää laatikko ja päättyykin tohon noin. Mä vahvistan tän. Sitten mä vahvistan ton. Noin. Ja nyt mä teen sinne yhdensuuntaisen viivan viivoittimen avulla vaakasuoraan. Näin. Eli nämä ovat yhdensuuntaisia viivoja. Nämä ovat yhdensuuntaisia viivoja. Ja nämä syvyyssuunnassa menevät linjat menevät kohti pakopistettä. Pysyttekö kärryllä? No hyvä. Tehdään tänne toinen laatikko tänne taakse. Eli nyt teen taas vaakasuorat ja pystysuorat linjat. Niin tehdään ihan samansuuntaisiksi tänne. Näin. Nyt meillä on täällä laatikko, joka nousee horisontin yläpuolelle. Eli katseen tasan yläpuolelle. Tilanne ei ole yhtään poikkeava. Eli nyt, koska tämä boksi ja tämä boksi on yhdensuuntaisia toisinsa nähden, niin me voidaan hyödyntää tätä samaa pakopistettä. Mä teen taas apuviivan tänne. Ja nyt mä voin sitten täältä päättää, että kuinka pitkä tämä boksi on. Mä teen sen nyt tonne asti. Nyt me huomataan, että horisontin yläpuolella olevat syvyyssuuntaan etenevät linjat kääntyykin näin päin vinoon. Ei se haittaa, koska siltähän ne näyttää silloin, kun me katsotaan alhaalta ylöspäin. Esimerkiksi korkeita rakennuksia. Ei me nähdä niitä talojen kattojen pintaa silloin, kun meidän silmät on alempana kuin se katto. Mutta jos me katsotaan pahvilaatikkoa yläviistosta käsin, niin silloinhan me nähdään sen pahvilaatikon kansi, eiks näin? Nyt mä kumitan täältä vähän ylimääräisiä linjoja pois, eli horisonttihan ei näy täältä tämän laatikon läpi, ja sitten näitä apuviivoja voi täältä entisestään haalentaa. Näin. Nyt meillä on kaksi laatikkoa tässä, kaksi tämmöistä kuusi tahokasta. Ja sitten jos tässä olisi kyseessä nyt vaikka kerrostalo, niin mehän saataisiin kerrostalon ikkunarivit tänne tehtyä myös tämän pakopisteen avulla. Näin. Ja pystysuorat linjat tulee tänne ikkunan puitteet. Näin. Tämä on yhden pakopisteen perspektiivi. Seuraavaksi näytän nopeasti, miten toimii kaksi pakopistettä perspektiivipiirustuksessa. Eli kun meillä onkin kaksi pakopistettä, niin sitten tehdään niin, että pystysuorat linjat on edelleen pystysuoria. Eli ne linjat, jotka nousevat tästä maasta ylöspäin, ne on aina pystysuoria. Mutta nyt meillä onkin käytössä kaksi pakopistettä. Meillä on pakopiste 1 ja pakopiste 2. Ja ne linjat menevätkin kohti pakopisteitä. Eli vaakasuoria linjoja ei hyödynnetä lainkaan. Mäpä näytän, mitä tää tarkoittaa. Tehdään tänne ne pakopisteet. Täällä on pakopiste 1, täällä on pakopiste 2. Nyt mä teen tänne tämmöisen laatikon, joka on nurkka meitä kohti. Eli laitetaan se pystysuora linja tänne. Mä teen saman tien nyt sen toisen laatikon tänne myös. Eli nyt täältä tämän janan päästä, niin mä teen sen apuviivan tonne pakopisteeseen. Noin. Jatketaan tätä muuten vähän pidemmälle. Noin. Ja sitten tää pakopiste 2, samaten täältä janasta apulinja tonne kakkospakopisteeseen. Noin. Ja nyt sitten
tänne muodostuu tällainen kulma. Eli taas tämän pystysuoran janan yhdensuuntaisella janalla mä teen tänne tähän kuutioon nämä tahot. Näin ikkästi. Ja sitten täältä pitääkin sitten miettiä, että mihin pakopisteeseen täältä laitetaan, koska eihän mä voi suoraan enää liikkua. Eli vaihtoehtoina on pakopiste 2 ja pakopiste 1. No kakkosenhan meiltä menee sieltä jo jana, niin laitetaanpa tänne pakopiste 1. Näin. Ja sitten täältä laitetaan sitten tuonne pakopiste 2. Tähän tyyliin. Noni. Sinnehän muodostui toi kuutio. Ja sitten mä teen tästä toisesta janasta. Eli mä vien tonne pakopiste 2. Tänne tulee tämmönen pienen pieni kuja tänne näiden laatikoiden väliin. Sitten mä päätän, että okei, se on noin pitkä. Ja täältä näin korkea, niin sitten mä otan sieltä linjan tonne kohti pakopiste 2. Tää pitkä viivain on nyt hyvä sen takia just, että me saadaan ne pisteet oikeasti linjaan sen pakopisteen kanssa. Ja tämä apuviiva täällä olikin aivan liian pitkä, mä kumitan sen. Eli nyt tämmöisessä viivapiirustuksessa ja pakopisteharjoittelussa, niin ne viivat voi olla liian pitkiä. Rohkeasti vaan. Teette hentosia pitkiä apulinjoja ja sitten vahvistatte, kun tiedätte, mitkä viivat jää käyttöön, niin sitten vahvistatte ne. Ja sitten tehdään tälle boksille vielä se toinen näkyvä sivu, eli tuolta löytyy toi, ja sitten mä nappaan tuolta tuonne. Yes. Tähän tyyliin. Ja taas huomaatte, katseen tasa on täällä. Täällä on katseen yläpuolella oleva osuus, ja täällä katseen alapuolella oleva osuus. Noni, katsotaan valmiit kuvat sitten. Noni, tässä on meidän talot. Tai palikat, mitä nämä nyt on. Tällä puolella on käytetty yhtä pakopistettä. Eli tämä pakopiste 2 on nyt se ainoa pakopiste, jota täällä käytetään. Muuten on vaakasuorat ja pystysuorat linjat. Ja täällä on 2 pakopistettä käytössä. Pakopiste 1, pakopiste 2 ja sen lisäksi ne pystysuorat linjat yhdensuuntaisina. Pysyttekö kärryllä? Selventääkö? Hyvä. Hieno homma. Harjoitelkaa näitä. Tämmöisiä palikoita tää palikka sai aikaan tällä kertaa. Tehkää te parempia, te pystytte siihen. Jos pidit tästä videosta, jätä tykkäys. Ja jos haluat katsoa näitä jatkossa lisää, seuraa kanavaa ja laita ilmoitukset päälle. Nyt ei muuta kuin moikka moi. Ja muistetaanhan olla lempeitä toisille, eiks niin?